Tervetuloa Tervacoast Customsin ensimmäiselle videolle. Mun nimi on Antti ja me tehdään Supraa. Tosiaan projektina meillä on tämmönen 95 vuoden MK4 Supra. Alkuperäinen 2Z GTE-tekniikalla oikealta ohjattava. Ja tää on kaverilla ollut aikaisemmin. Me ostettiin tää kaverilta tuossa About-rallaa 1,5 vuotta sitten keväällä. Tietysti pahimpaan mahdolliseen aikaan, kun meillä oli vielä taloprojekti käynnissä tuossa, tehtiin myyntitaloja. Se oli vähän semmoinen aika sitten, että ei ollut ihan otollinen tälle Supranostolle, mutta kaveri kun meni sitten vihdosta viimein kysyä multa, että ostasitko sä tämän Supran, kun mä oon tätä haaveillut siltä jo useamman vuoden, tää on ollut, olisiko 2013 viimeksi ajossa. Oli sitten pakko sanoa, että ostan. Ja nyt tässä on sitten melkoiset myllerrykset käyty. Me haettiin tämä auto alun perin tuonne vielä vanhaan osoitteeseen talliin ja siellä sitten pikkasen aloitettiin tätä projektia tekemään, mutta se sitten hyvin äkkiä jäi, kun siinä oli kaikkea pihantekoa ja muuta valmiiksi, niin tämä jäi sitten niin sanotusti vielä vuodeksi vielä ihan seisoon oikeastaan, ettei tälle tehty yhtään mitään. Ja nyt sitten kesällä muutettiin uuteen paikkaan ja täällä nyt sitten on pikkuhiljaa saatu projekti aluilleen ja mulla tuossa oikeastaan sanotaan, että lapsuuden kaveri Marko, niin se on aina kanssa vähän haaveillut tämmöistä Suprasta ja sitten vähän lyötiin tuossa hynttyyt yhteen, että ei mitään, tehdään kimpassa pois ja tehdään kerralla sen verran järjetön peli, että kelpaa sitten kruisailla. Ja mä en nyt ihan kaikkea viitti tässä videossa vielä paljastaa, mutta ohjaus vaihdetaan vasemmalle puolelle ja tuolla oli turvakaaret sisällä, mitkä oli tehty vähän sinne päin, ne rälläköitiin pois ja korisähköt puretaan kokonaan pois, tähän tulee kaikki sähköt uutta ja semmoista. Ei mitään, käykää kattoo videoa ja ihmetellään ensi jaksossa lisää. Taas perkaa. Talli imuroitui eilisen hitsauksilta. Tässä katsoo kaunia tallia, mitä se on syönyt. Eilen tuli kaverilta haettua tämmönen 04 Crowni. Just tuli Japanista. 78 tonnia ajettu. On pirun hyvässä kunnossa ikäisekseen. Tästä tosiaan paljastui, että tämä oli justiin huollettu Japanissa ja siellä oli vaihdelaatikon öljypohja löysällä, se kiristeltiin ja vaihdettiin siinä jäähtärit ja öljyt. Perushuolto. Ja vähän soundcheckia.
Siellä on justi öljyt liruteltu pihalle vielä öljyn suodatin ja jäähtärit pitäisi lyödä uudet. Ja siitähän se taas pikkuhiljaa sekin etenee. Saa niin sanotusti ajokuntoa. Mari lähtee myyntiin vähän yli vuoden palvelu. 320D. Pirun hyvin toiminut, ei ole mitään isompaa tarvinnut tehdä. Vajaa 300 tonnia mittarissa. Viimosen päälle. Jaa, se on Leimalle lähtö. Eilen tuli käänneltyä ajopalokuvio ja katsotaan kuin käy. Tuleeko sanomista. Two hours later. Ja sieltä puhtain paperein Leimasta läpi. Ei ollut mitään valittamista katsurilla. Kehu vaan kuin hyvässä kunnossa on. Saa nähdä. Verotuspäätöskin tuli tänään. Ja katsotaan koska kilvet sit saapuu. Pitäis laittaa myyntiin, mutta mä olen ehkä liikaa kiintyyntää. Vielä kun myllytetään maalipinta, niin se on aika hyvä ja pieni etulokarin korjaus. Vähän raapinut kiinni, kun on ollut niin matala, niin ottanut vähän kipiää, mutta saa nähdä. Pocket. Alright. Vaikea selittää mitään, kun salmimakkaraa suu täys. Tulee hyvä. Kerta kaikkiaan. Se minkä sauma heittää sen kitti vei. Niin no. Tai epox. Niin no. Mitä tää oli nyt? Suu täys vieläkin. 3M FC Epoxy Metal Filler. On kova kama. Sinne tarvii teippaa varmaan kuin pahvilätkä. Lisää massa. Lyöt siihen semmosen kukkula. No ja siitä. Vetoja. Oho, pispaa käsiin. No pispaa kun toteutuu aika paljon purista. Siellä olisi aikaa hakea kaljaa kaavasta. Vielä kerki. Annetaan ainakin semmonen kuva, ettei tiedetä mitä. Ei mistään mitään. Vaan vähän tehdään sinne päin. Eikä kyllä tiedetäkään, tiedätte. Kyllä, tulee jotain. Rintaselle terveeksi. Pari muhkaisua sinne. Tuolla leikata pois. Joo. Siellä on tulipeltiä vähän kittautuu ja siellä on Marko ihmettelee maailmanmenoa. Halloo. Sähköjen purkua ja Who's SMG? siinä sitten alkaa olla valmis. Liikin pitää. Kevyt se on ainakin. Siitä ei pääse mihinkään. Ei vielä. Vierailevia tähtiä tuli kylään ja raksama haisuu. Katuksesta pois semmosen resetin mä vein. Mä en tiedä, Mä sanoin. selittänyt jo, mutta tässähän kävi tosiaan sillain, että vaimoni Sara vähän kuvaili materiaalia varmaan puolen tunnin edestä. Ja ei varmaan kyllä riitä. Oli uusi kamera, niin tässähän on niin nopea, kun painaa tallennuksen pois, että painaa muutaman sekunnin, niin lähtee roskakoriin suoraan. Niitä videoitahan ei sitten saanut palautetta. Viimeisen päällä. Täällä on pihassa kalusteet. Kun on Japanin tuotu IS. On muuten hienot noi etuvalot. Niin no, mä katoin kanssa.
Sieltä olisi korisähkö purettu melkein kokonaan pois ja kittailtu vähän konehuonetta. Sitten seuraavaksi odotellaan, että pääsee vähän hioa ja kittailee lisää. Siitä se pikkuhiljaa etenee. Jaha, pitäisi lähteä tien lanaukseen. Herätteleen taas pitkästä aikaa kupota tulille. Eka tarvii vielä säätää kytkimen välys, mutta sitten muuta kuin vetoja. Ja lanka palaa. Katsotaan kuinka käy. Kyllä heräs. Ai että, viimeisen päälle. Jaha, popot jalkaa ja siellä on uljas kampe, niin kuin jotkut sanoo. Tie käyty lanaamassa. Hyppäs seuraavan päivän puolelle, kun oli vähän kytkimen kanssa ongelmia ja oli takaa semmonen vesipumppu leipassu kiinni laakeri, niin se piti niin saatananmoista ääntä, niin revin sen illalla pois ja siinähän sitä. Tänne on vähän ahdas kiivet. Ei oo mikään helpoin. Jaha, vetoja. Ne jää krauni. Viimeisen päälle etulokari korjattu. Pitäis varmaan muutaman viikon päästä mennä myllyttelee, jos ehtis. Vähän isompaa pykälää. Traktori parkkiin ja seuraava klippi onkin taas varmaan Supran parissa sitten. Ja kaverin kanssa lähdettiin vähän Heurikaa kohti. Minä katteleen, onko tapahtumaa.
Yo, is that a Supra?